Tatsaniin ja sitten putkahdettiin Samsukin vanhalle torille. Ja nyt on tullut käytyä sitten Tatsangia ja tämäkin. Ja nyt on perjantai-iltapäivä, eli alkaa väkiä olla aika runsaasti. Keltapaitaiset on varmaan jotakin koululaisia. Niitä tulee tästä lähimaastosta. Ensi viikolla tultava sitten parturihinkin ja piti varas jotakin kynsihoitoa, eli se ei varmaan sitten enää mene kurkku kautta kukkamaille hommiin ainakaan ennen juhlia. Siinä oli se aikaraumalla. En ole sellaista pitänyt enää, voisin sanoa vuosikymmeniin kädessäni. En sen jälkeen kun Pojat Omekas heitti mut uima-altaaseen ja mulla oli kello tuossa yölenkis kiinni ja se otti ja suuttuu siitä ja lopetti niin sanotusti kävelemisen ja mä lopetin sen käyttämisen. Enkä ole sen jälkeen kelloa käteheni laitannut. Eihän nuo paljon maksa kyllä, alle 200 watia, mutta tuoskin on 100 watin kello ja mä veikkaan, että tuolla ei ole paljon mitään virkaa. Tuolla on sitten tuolla takana varmaan Tyyrihintie. Tässä se parturi oli johonkin. Se on tuossa joo. Tuossa on meillä on tuollaista vihreää tekstiä. Höhöriäästä tekstiä. Näitä on kans runsain. Näitä makeisjuttuja tai mitä nämä nyt sitten onkaan. Niitä piisaa kyllä. Tässäkin on tällaisia vähän niin kuin toffeeta tai sen tyyppistä. Sielläkin jotakin leivotaan. Jotakin pötkylää siellä on. Ja se tekee noista tuollaisia balleroita. Mennäänpäs katsomaan vähän lähempää, minkä muusia ne oikein on. Ne on tällaisia niinku puutioita. Mutta nuo ei vain kyllä oikein niinku maistu miltään niin sanotusti. Täällä on sitten kuivattua hedelmää. Näitäkin mä oon joskus maistellut. Mutta ne on aika äkkimakeita. Siinä on kirsikkaa ja sitten siinä on sommuuta ja mitä lienee nuo muut. Ja se on nuo penkkipaitaa, taitaa olla sitten oppaita. Sitten noille koululaisille. Koululaiset tullut vissiin viikolla. Viikonloppuretkille. Niin en tuossa edellisessä videossa sitä paljastanutkaan, että mä olin silloin menossa siellä Tatsangilla automaatilla ja havaittiin korttini olevan pois tästä puhelimen yhteydessä olevasta, tai mahtuu niin kuin 3 korttia. Ja kyllä mulla oli vahva epäilys siitä, että se on koti pudonnut, mutta sellainen pieni pelko oli sitten siitäkin, että se on pudonnut johonkin muualle ja joutuu kortin niin sanotusti uusimaan, mutta se oli onneksi pudonnut siitä soffapöydän viereen siitä, mihin mä yleensä niin istuskelen, niin se oli sieltä lipsahtanut
pois vai? Helpotus oli kohtalaisen suuri, kun sen löysin. Ja kuulemma nyt pitää sitten tälle tulevalle juhlakalulle hommata valkoinen paita tai sitten ainakin valkoiset housut, jos se paita jo on hommattu. Se on sitten se asu missä tää munkki on siinä, munkki juhlittu, niin se on siinä iltajuhlassa siinä valkoisessa asussa. Sitten seuraavana päivänä se saa sieltä temppeliltä sen oranssin kaavun. Se on sitten oma proseduuriinsa, mutta tuutte näkemään senkin sitten aikanaan. No, mä jatkan tästä pikkusen tuonne päin matkaa, niin tuolla on vähän jotakin vaihtelua. Tässä on vähän niinku tällainen Newtonin kehron tyyppinen viritys tuo. Tuo kanssa aika kauan tuo letkuttaa. Siinä on jänniä settiä. Siinä on niinku kaikki valmiina, soosit sun muut. Kyllä täälläkin on muuten lämmin. En mä onneksi kerinyt käydä suihkussa tuossa, kun edellisessä paikassa hiki valuu, niin vähän tankkasin juomaa kotona ja tiesin, että täällä on yhtä lämmin. Siinä on tällaisia possupalleroita, nuo on kans hyviä. Esimerkiksi ruoallisutteena. Miksei tuollaisena napsuttavanakin, mutta kun mä oon niistä yrittänyt päästä eroon niistä naposteltavista määrätietoisesti. Tällaista hunajaa pitää kans sitten muistaa ottaa. Tää on nimittäin hyvää paikallista hunajaa. Sitä voisi viedä tuon pullollisen suunnaan. Siinä on mun muinainen juomatankkauspaikka. Meillä on täällä monenmoisia juomia kyllys, mutta ei nyt ei ole sen aika, vaikka kello olisikin mitä. Katsotaan sitten Lotuksesta, että tarttuuko sieltä jotakin. Jaha, tässä olisi nyt tuo domino. Domino. Joo, but you have yachts. Jatsia on nimittäin Hiniön. You not have yachts. Not have. Ei nämä tiedä jatsista mitään. Siinä on vaan, onko siinä 5 vai 6? 5 nopalla, kun sitä pelataan. Uno-kortit siinä olisi. Mutta se jatsi olisi varmaan sellainen peli, jota tipitit tykkäisi pelata. Täällä on kyllä kaiken näköisiä bingoja ja muita. Mutta ei oo nyt sitten tietysti sitä. Jep. Okei, mutta minäpä lopetan tämän ja rupean kaksin käsin kaupantekoon.